Dragon voitti somea vartsin sen takia, koska se oikeasti näyttää suuntaa ja me tubettajat ollaan aika uusi juttu Suomessa ja mä luulen oikeasti, että tää lähtee tästä kasvuun. Tai siis en luule, vaan se lähtee. Ja mä tämmöisenä vanhuksien edustajana voin sanoa, että Tubecon muuttaa myös asenteita. Se on ollut semmoinen tuolla senioriportaassa ainakin semmoinen ihan selkeä herääminen, että oho, tässä onkin oikeasti jotain asiaa. Tubecon on ihan loistava juttu, koska pääsee tapaamaan kaikkia faneja ja muita tubettajia. Ja just sen takia, että se on semmoinen hallittu, että siellä ei tule mitään semmoista hirveitä kaaosta. Tervetuloa Hartwall Areenalle 15.8. Ette te tiedä, miksi just meidät palkittiin.